Joka aamu, kun mä herään, mä muistan. Mä oon Marsu. Supermarsu. Cool. Moido! Aina kun mä otan huikan Marsu Halosen juomapullosta, mä muutun Supermarsuksi. Mä rakastan Supermarsuna olemista. Tänä syksynä te teette pareina luontovideon. Minä ja Pieru Ruupponen. Antero, ketään ei sanota pieruksi. Meidän pitää tavata ongelmia tulevaisuudessa. Moi! Sä lähdet nyt pienelle aikamatkalle. Apua, miten hienoa! Onkohan täällä vähän väritöntä? Onko toi rasva-Antero aikuisena? Ennenhän meillä oli niitä mehiläisiä. Niin, mehiläisiä! OMG, niin kuin täällä Helsingissä sanotaan. Mun on pelastettava ne mehiläiset. Aikuisena se on vielä pahempi. Mä en oo ikinä nähnyt mitään näin hienoa. Elää kuule ala! Minulla on sekä musta että keltainen vyö karatessa. Ollaanko kavereita? Kato, pidetään yhdessä hauskaa.